lähdin siitä liikkeelle ja otin tällaiset erikoishanskat, missä on tumpun saa tosta sitten tälläi. Otetaan toi tarra tosta pois, niin saadaan tumput tästä. Ottakaa nyt, kun se on hankala ottaa toi tumppu käyttöön tosta. Noin. Näin, nyt saadaan tumppu käyttöön, tässä on vielä tumppuhanska. Ja muuten ne on tuolla kiinni takana, niin on tällaiset sormet näkyy tässä. Tämmöiset hanskat otin käyttöön sitten ja tuntuu vähän sormenpäissä kylmiltä. Peukalossa ei tunnu, mutta on sormissa tällä, niin lähdin tästä sitten heittämään ulkoilun kaikille ulkoilun ystäville. Täällä sitä mennään, niin eikä meinata. Ulkoilemaan, kun on niin hyvät pakkassäät. Kun on sunnuntaina 600 lämmintä ja voi olla, että vettä sataa ja vituttaa silloin sunnuntaina. Mutta siihen asti odotellaan sitä sitten. Tuleeko se, minkälaiset säät tulee sitten. Niin. Joo, mä lähden tästä eteneen tänne päin ja tämmöstä. Joo, en laittanut fanipuhelinta äänettömälle. Se jäi soimaan, en muistanut sitä äänettömälle pistää, mutta ei se sen ihmeempää, niin mä jatkan eteenpäin. Tässä mennään kovaa vauhtia. Tällaista. Mennään tästä sitten eteenpäin. Ja mennään vain eteenpäin. Tällaista. Joo, mä sitä ajattelin, että jos hommais ton GoProlle, että sen sain rintavarustuksen, että sais GoProon tohon rintaan kiinni, GoProon tästä ja kuvattais tästä kohdalta sitten videoa sitten, kun kuljettais. Niin sitä mä ajattelin, että se pitäis hommaa varmaan, ettei se oo ihan, kun ei mulla ole mitään kiinikettä, mihin sen sais sen GoProon sitten kuvaamaan. Ja tällaista. Joo, pieni pakkanen tuntuu sormenpäissä, että sormet alkaa jäätyä vähän, mutta ei se menoa ja meininkiä haittaa. Haittaa tässä, että tällaista. Näin, saadaan tumput käsiin, niin ei tule sitten, ei haittaakaan kun on tumput. Tällaista ja pitää mennä postiinkin tässä vielä tänään ja muuta sellaista touhuumista ja sellaista. Tässä sitä vaan mennään ulkoilemaan, kun on vapaata, niin voi ulkoilla. Joo. Ja huomisen, kun tämän päivän illasta en tiedä vielä sitä, tuleeko kuinka myöhään valvottua, kun saa valvoa tänäänkin vielä. Vaikka on tiistai, niin saa valvoa, kun on vielä keskiviikko vapaa ja sitten taas ei valvotakaan, kun vasta viikonloppuna tai näin. Joo, mitäs mulla muuta? Niin, sitä mulla vaan oli, että varmasti ehkä nyt tulevana sunnuntaina tai sitten maanantai tiistaina tai sitten tiistaina, viimeistään tiistaina tai sunnuntaina menen äitelle viettää joulua. Tuun kotiin 20-hetkinen jouluaatto on torstai. Niin siitä sitten torstai, sunnuntaina viimeistään kotiopäin. Ja maanantai on 25. päivä, niin viimeistään sunnuntaina kotiudun sitten. Olen siinä jonkun, ei ole montaakaan yötä siitä sitten on. Näin. Ja tällaista. Täällä sitä vain, meitsi vain ulkoilee. Nyt täytyy nauttia näistä säästä, kun sunnuntaina nämä on
karseeta katsottavaa, niin karseeta katsottavaa, että ja oksa pois. En ottanut järkkäriä mukaan, mulla akku on sitä aika lopussa ja tällaisella pienellä pakkasellakin, niin se saattaa aika nopeasti se akku mennä. Akku sitten kyrvähtää siitä nopeasti. Että se muutaman valokuvan jälkeen jo yskii, että akku loppuu, niin ei viittynyt sitä sitten ottaa tähän pakkaseen mukaan. Niin laittaa akun lataukseen ja jos sen huomiselle ulkoilulle sitten, jos huomenna ulkoillaan, niin saisi sitten sinnekin näitä lumisia maisemia otettua kuvia sitten. Kun ei täällä kohta ole näitä lumisia maisemia enää sitten, niin no hyvä nyt saada taltioon nämä lumiset maisemat täältä. Täältä niin näitä voi sitten kesällä fiilistellä tai myöhemmin sitten fiilistellä, että siellähän on niin mukavasti lunta. Ja niin, vaikka on talvi, aika, mutta silti ei ole lunta, mutta sitten yhdessä videolla oli lunta. Niin siitä on hyvä katsella sitä kun nääkin saa sen valkoisen lumipeitteen päälle. Ja tällaista. Mitäs muuta? Ei oikeastaan kovin muuta. Mullakin kohta loppuu tästä akku, yksi tolppa enää jäljellä. Mutta mennään vaan eteenpäin. Täällä sitä vaan mennään. Wow. Eteenpäin ja kauhea meteli kuuluu taustalta, mutta haittaako se ketään? Kengännauhatkin on ihan vituillaan, pitää pistää nekin kohta kuntoon. Päästään korkkaamaan tämä tästä. Näin kun tulee kengän jälkiä. Joo, huipulla ollaan kohta ja tällaista. Ei tässä sen. Ihmeempää meitsillä muuta kuin oikein hyvää lumisia maisemia. Katsellaan tässä ja touhutaan ja tämmöstä. Mitäs muuta? Ei muuta kuin meitsi laittaa kengännauhat kuntoon ja hetken fiilistelee täällä ja tämmöstä. Ei muuta kuin oikein hyvää viikon jatketta kaikille. Jaksakaa touhua. Ei kun ulkoilemaan kaikki vaan ripeästi ennen kuin ulkoilut on ulkoiltu. Kohta ei pääse ulkoilemaan näissä maisemissa, kun ei ole lunta. Niin kipikapin nauttimaan näistä pienistä hetkistä. Tää on joulun tai tässä tulee joulufiilis, kun täällä ulkoilee, mutta sunnuntaina taas tulee pimeetä ja pimeetä. Näihin kuvia tunnelmiin. Täältä.